Moi YouTuben katsojat! Kun katsotte tätä videota, mä oon poikien kanssa Virtasalmen kirkon kylällä. Nyt olen menossa tuonne salekauppaan. Nyt olen menossa salekauppaan. Takke, mennään tekee sellaista Janskuvaa sua. Arvaa mistä ne dislikeet siihen mun Ja laitan YouTubeen. Mennään tekee sellaista houkusta. Me ollaan nyt täällä Virtasalmen kirkon kylällä. Mulla on tänään ollut aivan kiva päivä. Ette kyllä usko, miten kiva päivä mulla tänään on ollut. Mä nimittäin on nauttinut, kun on saanut tää Virtasalmen kirkon kylällä olla aina. Hyvä. Tämä on siis minun eka YouTube-video. Aikaisemmin mä oon luonut niitä videoita muulloinkin. Silloin kun mä oon vielä ollut Janihan X34. Siis kun minun käyttäjätunnus on viimeksi ollut Janihan X34 557. Nykyään mun käyttäjän nimi on nykyään Jani Nykänen nimellä. Se on kuin Google Plus juttu. Kannattaa ehdottomasti käydä katsoa näitä mun YouTube-videoita. Hui. Oh yeah. Nyt on täällä salekaupassa Sale Suusavo. Mä menen kohta sisälle. Kiitti kun katsoitte tää YouTube-videon. Kiitti muutes kun katsoitte tämän videon. Laitan tää YouTubeen. Heippa!